Koulu, se näyttää niin ihanalta paikalta. Paikka, jossa olet ystävien ympäröimänä. Valitettavasti meidän koulussa täysin eri standardeja. Mitä kakkonen merkitsi sinulle? Luultavasti jotain loukkaavaa, kyllä. Meillä se on mitä sinulla on. Voidaan verrata kuolemantuomioon. Ebbi. Olen erittäin pettynyt sinuun. Ei! Ajattele sinä kynnelilläsi, voit muuttaa kohtalosi. Hyvin. Tämä on väärin. Nyt ymmärrät, mistä puhuin. Ne ovat kuin villilaumaa, valmis syömään ne, joka rikkoo heidän sääntöjään. Verenhimoinen. Tästä huolimatta koulussa on toiseksi ongelma, huligaanit. Mutta minulla on myös ystäviä täällä. Hänen nimensä on Angel, mutta hän ei näe vielä. Edward, Oliver ja Zip, älä anna periksi yrittää nöyryttää jotakuta. On huhuja, että koulussa kauhea hirviö elää. Kaunis, mutta vaarallinen. Hei, se on minun tyttöni. Saditsinen tyttö. Ainakin hän ymmärtää minua. Mutta kun opettaja sytytti minut, kielsi avaamasta Alissan huonetta, mutta hiivin sinne salaa. Clary epäonnistui kokeessa. Jäi kiinni. Mitä pelaat? Juosta! Hei! Ulos! Ei, odota! Zip, Oliver, mitä sinä teet?